Ja Avanova-malli on kokoelma eri hankkeissa tuotettu erilaisia kotouttamiseen suuntaavia toimenpiteitä. Malli on jaettu 4 eri osioon: opetusohjaus, työllisyys, tutkimus ja kansainvälinen yhteistyö. Ja näistä laajin on opetus ja ohjaus, joka koostuu koulutuksen tuesta, suomen kielen osiosta, työelämässä tapahtuvan oppimisen tukemisesta ja sitten yrittäjyysopinnoista. Työllisyysosio sitten puolestaan koostuu työpaikalla tapahtuvan oppimisen tukemisesta ja siinä on materiaalia opiskelijoille, opettajille ja myös työelämän edustajille. Avanova-hankkeen tutkimus- ja arviointiosuudessa on katsottu sitä, miten tämä hanke on järkevintä toteuttaa alusta alkaen. Sitä on tehty yhdessä tämän hankkeen toimijoiden kanssa. Alussa mietittiin sitä, että mitä kannattaisi tehdä, mitä on syytä ottaa huomioon ja hankkeen puolivälissä tässä arvioinnissa pohdittiin ja tutkimuksessa sitä, että mitä on tehty, mitä voisi tehdä ehkä paremmin, onko jotain ongelmia. Ja tässä hankkeen viimeisessä tutkimusosuudessa on mietitty sitä kokonaisuutta, mitä tässä hankkeessa on ollut ja myös arvioitu sen vaikuttavuutta yhdessä tässä mukana olleiden henkilöiden kanssa. Tutkimuksen loppuraportin otsikko on "Kenen oppimisesta onkaan kyse?" Ja siinä halutaan kiinnittää huomiota siihen, että oppijoita eivät ole ainoastaan ne maahan muuttaneet henkilöt, jotka on tämän toiminnan kohteena, tai nämä opettajat tai ohjaushenkilöstö, jotka tässä on työskennelleet, vaan yhtä lailla työyhteisöt, nämä työorganisaatiot, joissa tätä opetusta tai ohjausta annetaan, nyt laajemmin tämän alueen oppiminen isossa mielessä. Kansainvälinen yhteistyö oli äärimmäisen tärkeä osa Avanova-projektia. Ja keskeisesti yhteistyötä tehtiin Itämeren alueelle, jossa kumppaneilla oli erityisesti Tukholmasta Norden Association, Ruotsin kuntaliitto ja vastaava organisaatio Skånen alueelta. Mutta erilaisia study-visittejä, workshoppeja, seminaareja järjestettiin eri Itämeren maissa. Ja tavoitteena tietysti oli levittää Avanovan hyviä käytäntöjä ja tietysti myös oppia muilta. Ja esimerkiksi Hampurista napattu mentormalli otettiin Turun AKK:n toimesta käyttöön Turussa. Så hej, jag heter Katarina Karlsén och är här idag i Åbo för att både lyssna på men också berätta om vårt arbete i Partnerskap Skåne. Partnerskap Skåne är en regional stödstruktur där vi arbetar tillsammans för att möjliggöra metoder och insatser som är anpassade efter nyanländas faktiska behov. Och det har vi kommit fram till handlar om bland annat samhälls- och hälsokommunikation på modersmålet som är förmedlad i dialogform, diskussion och dialog. Men även om att tillgängliggöra samhällsresurser, civilsamhället, kulturinstitutioner så att man får ingångar in i samhället när man kommer och är ny. Och det är det vi arbetar med, också med stöd av forskare och olika lärosäten. Me ollaan Turun ammattiinstituutissa kehitetty tukea kieleen, työelämään, siirtymiseen ja yrittäjyyteen. Kielitukeen liittyen me ollaan kokeiltu erilaisia pajoja, koska ollaan koettu, että se ekstra, mitä ne maahanmuuttaja-opiskelijat saa, niin on tosi tärkeää. Ja on ollut erilaisia kielitukeen liittyviä keskustelupajoja, mutta myös tämmöistä draamaa ja näytelmää, joka on koettu tosi hyväksi. Täällä Turun kristillisellä opistolla me ollaan kehitetty koulutuksien järjestämistapoja. Maahanmuuttajien aikuisten perusopetus uudistui täysin ja siihen käytettiin aika paljon resursseja. Sitten ollaan tehty paljon materiaaleja, jota käytetään opetuksessa. Opetussuunnitelmiin on viety suurin osa asioista, mitä tässä hankkeessa on kehitetty. Erityisenä nostona mä voisin tuoda esiin Tutustutaan -tapahtuman, joka on nyt 3 kertaa järjestetty ja siinä kolmannen sektorin toimijat esittelee toimintaansa Turun alueella ja sitten maahanmuuttajat eri oppilaitoksista Turun alueelta tulee tutustumaan siihen tarjontaan ja se on ollut tosi suosittu tapahtuma. AKK:n Avanova-osiossa meillä oli oikeastaan 2 semmoista peruskehittämiskohdetta. Eli me haluttiin luoda semmoinen maahanmuuttajan digisalkku, johon koottiin tämmöisiä niin kuin kielen opiskelumenetelmiä sekä sitten sellaista aineistoa, millä voi nopeuttaa työelämään siirtymistä niin, että maahanmuuttajat voi sitten itsenäisesti käyttää näitä
digimateriaaleja. Sen lisäksi toisena tosi tärkeänä kohteena meillä oli kehittää tämmöistä vertaismentorointia. Eli meillä oli palkattu 3 akateemisesti koulutettua maahanmuuttajaa, jotka vertaismentoreiksi, jotka mentoroivat sitten tämmöistä meidän 10 hengen vasta maahan tulleita maahanmuuttajia. Ja oikeastaan semmoisena kruunun jalokivenä sitten tästä meidän paketista nousi se, että yksi näistä meidän vertaismentoreista, Daniel Comas Carapallo, lakimieskoulutuksen Espanjassa saanut mentori, kirjoitti sitten tällaisen Ideas and Advice for Foreign Workers, tällaisen opaskirjasen sitten maahanmuuttajataustaisille ihmisille, jotka pyrkii Suomen työelämään. Ja tämä on käännetty 4 kielelle: englanniksi, arabiaksi, venäjäksi ja soraniksi.